Heivaan ja tervetuloa takaisin Illusionen linnaan. Tästä pelistä on todellakin kauan aikaa. Toyland, eli täällähän me ollaan jo oltu. Onko sit seuraavana? Mikäs on seuraava? Myrsky. As Mickey surveyed this new world, he noticed colossal storm clouds gathering in the skies. Hopefully the rain would hold off long enough for him to make it back to the castle. Subterranean strangeness he was about to encounter. Päivitetty muistipeli. Mikä ihmeen muistipeli? Mistä minä taas puhun? Mikki puhui. En tiedä, onko se puhunut koko pelin aikana, mutta silti. Siis tätä Mikki puuhaa silloin, kun se ei ole huitumassa miekan näköisenä avaimena pahiksi. Minä vaan kokeilin, että toimiiko se. Tuleeko lepakko tästä vielä? Ei nähtävästi. Advice on adventures. Never have them. Näitä pelejä pitää olla kärsivällinen. Exit. Siinä kaikki. Hyvä. Jatketaan. Storm. Act 2. Mickey wasn't sure just how deep underground he was, but the next rainbow gem had to be there somewhere.
Ah, tuolla olisi ollut ahnakko. With a giant splash, Mickey plunged into the underwater depths of a creepy cave system, teeming with hungry skellyfish. Minä yhtään tiedä, onko tää niitä pelejä. Missä olen? Ei tarvitse valittaa hapesta onnenkaan vai? The deeper Mickey went into the ruins, the more sure he was that something or someone was watching him. Ihanko tosi? Tota kautta ei pääse, on pakko mennä alas. Tähdellä meillä katsotaan ihan kunnossa, no muut sitten loikkivat ympärissä, selvä. Joo, tosta ei näytä olla mitään muuta haittaa kuin se, että se vie takas. Tossa taisi olla, että tässä on kaksi reittiä alhaalta ja ylhäältä. Jos menee ylhäältä, niin saa ahnakuja. Aha, joo, nyt mä ymmärsin. Tää on näitä kettiä. Tämmöisiä kenttiä ei enää tehdä. Tämä on taiteen asia, joka on kadonnut sukupuuttoon. Ja exit. Siinä oli exit. Ja onkos kolmostaso aina se joo? Suddenly, the entire chamber flooded. Had our hero's luck finally run out? Kyllä, se on täysin loppu. You see, this was the lair of the third master of illusion. Nyt sitten tärkeä kysymys. Miten tuota vastaan tapellaan? Eikä nytkö sitten tulee kaksi kerralla vai? Nyt tulee kolme nähtävästä, joo. Jup. Mickey wondered if there were an entire
entire gang of these green-gilled guppies. Siinä tulee eka. Hyppy, hyppy. Ja hups. Hyppy, hyppy. Ja loiks. Noin. Noin. Ja hups. The yellow rainbow gem. Reward indeed for such courage and cunning. Eikö täältä pitäisi saada sinne? Saada keltainen. Ja sininen. Koska tää on vesiaiheinen. Se kuuluu kuva. Mut olkoon sitten. Miss Rebel was surely shaking in her boots by now. Mickey had the third rainbow gem. And he was determined to get the other four. No niin, siinä on kaikki tältä enää. Tämmönen lyhyt episodi. Kiitos kun katsotte ja moi.